Mun nimi on Ellen ja tänään mä luen teille tämmöisestä rakenteen raamatusta pääsiäiskertomuksen. Ja sen pääsiäiskertomuksen nimi on Jeesuksen haudalla. Jeesuksen kuoleman jälkeen hänen ruumiinsa kierrättiin kangaskaistaleisiin ja se laitettiin kalliohautaan. Sen jälkeen suuri kivi vieritettiin hautakammion suulle. 3 päivän kuluttua Maria Magdalena meni haudalle. Hän ihmetteli, miksi kivi oli otettu pois haudan suulta. Sitten hän pelästyi, sillä Jeesuksen ruumis oli poissa. Hän juoksi nopeasti opetuslasten luo. Herra on otettu pois haudasta, Maria sanoi. Joku on vienyt hänet. Pietari ja muutamat muut opetuslapset lähtivät haudalle nähdäkseen omin silmin, mistä Maria oikein puhui. Saavuttuaan haudalle he katsoivat sinne sisään. Totta se oli. Jeesuksen ruumis oli kadonnut. Pietari astui sisään hautakammioon. Hän näki lattialla kankaita, jotka olivat olleet Jeesuksen ruumiin ympärillä. Kukaan heistä ei ymmärtänyt, mitä oli tapahtunut. Opetuslapset ja Maria luulivat, että joku oli varastanut Jeesuksen ruumiin. Sitten opetuslapset lähtivät, mutta Maria jäi vielä haudalle. Hän seisoi haudan ulkopuolella ja itki Herraansa. Hän kurkisti hautakammioon ja siellä oli 2 enkeliä. Nainen, miksi sinä itket, enkelit kysyivät. Minun herrani on viety pois, enkä tiedä missä hän on, vastasi Maria. Hän kääntyi lähteäkseen, mutta hän huomasi miehen seisovan edessään. Kerro minulle, minne olet vienyt minun herrani, Maria sanoi miehelle. Minä menen ja haen hänet, Maria, sanoi mies tutulla äänellä. Mies oli Jeesus, Maria itki ilosta. Hän oli hyvin iloinen nähdessään Jeesuksen ilmielävänä. Mene kertomaan uskoville, että minä elän, sanoi Jeesus. Kerro, että minä menen taivaaseen isäni luo. Maria Magdalena juoksi niin nopeasti kuin pystyi kertomaan hyviä uutisia opetuslapsille. Minä olen nähnyt Herran, Maria sanoi heille. Rakennuspalikka. Kerro hyviä uutisia. Voit varmasti kuvitella, kuinka iloinen Maria oli nähdessään Jeesuksen elossa. Varmasti hän halusi kertoa siitä kaikille. Myös sinä voit kertoa muille hyvän uutisen, että Jeesus elää. Tämmönen oli tää kertomus ja täältä rakentajien raamatusta löytyy vaikka mitä muita mielenkiintoisia kertomuksia ja niitä kannattaa lukea. Moikka!